with you. Body's giving me purpose. Moikka! Ne, jotka on seurannut meitä muualla somessa, niin on varmasti huomannut, että vauva on syntynyt. Mutta tosiaan lauantaina oli laskettu aika 7.10. ja hän syntyi sitten 8.10. sunnuntaina. Ja isin sylissä. Väsyttääkö Tommi? Hiukan. Tommia väsyttää ehkä vähän enemmän, kun mulla on imetyshormonien voima takana. Moi! Islalla on täällä majaleikit menossa sillä aikaa, kun me oltiin tuolla olkkarissa. Eikö? Kuka siellä on? En mä näe sinua. Kuka siellä on? En mä näe sinua. Enkä mä sua. Moi! Onpa sulla hieno maja. Näytäpä sitä majaa, mitä siellä on. Wow! Oho! Tadaa! Tadaa! Siellä oli kaikki sun unilelut. No niin, äiti. No niin, Isla. Kukas meillä on tuolla isin sylissä? Vauva. Onko se sun pikkuveli? Pikkuveli. Mikäs sä oot? Isosisko. Isla. Isosisko Isla. Joo, eli tosiaan hän syntyi sunnuntaina ja maanantaina päästiin kotiutumaan. Synnytys meni tosi hienosti. Paljon paremmin kuin edellinen. Ja mulle jäi tästä semmonen positiivinen fiilis, ja mä voin siitä tehdä sitten sellaisen storytimein vähän myöhemmin, jos teitä kiinnostaa. Tommi on isyyslomalla ja Isla on meidän kanssa tässä myös, ja ollaan aloiteltu vaan arkea kahden lapsen kanssa, ja onhan tää nyt vähän tällaista vielä, että ei oikein osaa uskoakaan, että on toinen pieni tässä myös. Hän on niin vastasyntynyt, että tosiaan vaan nukkuu ja syö, joten tää on aika helppoa nyt tää alku tässä. Mäkään en oo kauhean väsynyt, koska mä oon saanut nukuttua ihan hyvin imetysten välissä. Eilen me käytiin lääkärissä, kun me kotiuduttiin niin aikaisin, niin käytiin sitten sellaisessa tarkastuksessa. Ja siellä oli kaikki hyvin, vauvan paino on lähtenyt nousemaan, ei ollut yhtään keltaisuutta. Ja ollaan ihan alusta asti saatu lupa ulkoilla, koska hän syntyi täysaikaisena ja hyvävointisena, eikä ollut mitään ongelmia missään vaiheessa. Mun palautuminen on lähtenyt tosi hyvin käyntiin. Mulla ei oikeastaan ole hirveästi kipuja tällä hetkellä, että vähän ehkä aristaa toi imetys vielä, kun maito nousee, mutta muuten mä oon voinut tosi hyvin, itse asiassa paljon paremmin tällä viikolla kuin viime viikolla, koska se loppuraskaus oli mulle aika silleen fyysisesti jo raskasta. Mulla jäi semmonen ehkä 6 kiloa sinne synnärille, elikkä vielä on jonkin verran matkaa, mutta mulla ei ole mikään kiire sen kanssa, ja mä voin sitten sitä palautumisestakin tehdä erikseen vielä jossain vaiheessa sitten video vähän myöhemmin, kun se tilanne on pikkasen ajankohtaisempi. Tällä hetkellä mä en siihen kauheasti kiinnitä huomioon tässä vauva-arjen keskellä. Isla on ollut tosi hyvä isosisko. Niin. Ei ole vielä toistaiseksi ainakaan ollut mustasukkaisuutta. Et Islalla on tosi kova hoivavietti. Ja Isla hirveästi auttaa ja hoitaa vauvaa äitinen isin kanssa. Eiks niin? Et tosi paljon haluaa osallistua. Noin. Sä olet niin hellä. Isosisko hella. Joo. Ollaan pystytty tosi kivasti menee Isla-rytmien mukaisesti, ja jos teitä kiinnostaa, niin me voidaan tehdä sellainen My Day-video nyt vastasyntyneen kanssa. Et nostakaa vaan peukkuun ylös, jos sellaiselle olisi kiinnostusta. Mut joo. Me jatketaan tässä vauvakuplassa olemista ja nähdään seuraavalla videolla. Moi moi! Paprika. Leikataanko me paprikaa ekana? Otetaan noin pois tuonne. Voidaan leikkaa kato yhdessä. Näin voidaan yhdessä leikata. Oh, onko jännää? Joo. Saat auttaa äitiä.